Tekemään jälleen vaikeuksia. Kalan katseen. Tekee tämä myös. Korjehtii koko Eestin puolustuksen läpi. Nyt vaihtaa paikkaa juuri sinne. Ja selän takaa syöttö sitten viivalle. Ollaan tasoissa tällä kertaa 6-6. Markus Wittar maalintekijänä, mutta nopeasti. Kuitenkin sen verran, että pienessä pisteessä kotijoukkue Suomi tällä hetkellä on. Ja se sen kuin vain jatkuu. Eli numero 10 jälleen pelissä mukana. Juuri nyt vasemman takapelaajan paikalle ja sieltä jälleen syöttö Arsenal Spinille.
irti. Mutta sieltä se paikka jälleen tulee ja... Vili näyttää niitä huikeita. Olen edelleen sitä mieltä, että kyllä ainakin ne tilanteet olisivat pitäneet jo oppia. Finge recuperata de Stucevei. Bilashvili passa pentru Stanciu, care prinde. Osu. Bilashvili ja nyt löytää sitten syötöllään laidasta. Tanciuc. Bilashvili. Schimbare de direcție și o aruncare cu efect superb.